Mä en oo kuvannut. Etkö? Vittu! Ai vittu! Sattukoon, vitu jos! Siinä meni kaikki parhaat pätkät. Just! Vitu huora! Huora! Ei Sapolta, tuu vaikka paha. Mr. wants to keep his precious. Don't come. Mine. Don't. Don't touch it! Don't worry. Kello on oikein. It's mine. Ei. Uudestaan. Mun nenäkarvoin. What are you eating me? I was just out of the... Se Kiiron nenäklimppi ois kuva. Tää loppuu niinku 8 sekunnin päästä. 7, 6, 5, 4, 3, 2... Laukas!